Moikka! Tervetuloa tänne Last Stopin keittiöön. Ja meitä vähän kiinnostaa, miten me ollaan tehty tää juoma. Niin ihanaa, kerrotaan. Niin Kukko, miten me tehdään tää juoma, niin kuin muissakin. Et juuri, että me halutaan, että me pystytään, että me tehdään vahva beissi. Miten me pystytään sit muokkaa holittomaksi tai holin lisäksi lisäämällä siihen sit holiton tislet tai sitten se alkoholi, mikä tässä on sitten gini, mikä tulisi tähän cocktailiin. Aloitetaan sit beissistä. Eli beissi, miten se tarvii? Kattilaan kaikki nämä aineet. Elikkä sitruunapyre. Ja minkä takia käytetään pyreitä on juurikin se, että se on tasalaatuinen tuote. Koska Suomessa kun ollaan, niin me ei pystytä oikein taata, onko meidän sitruunat kuin hapokkaita tai kuin makeita silloin, kun me puristetaan niitä. Nyt sitten tää tekee siitä tasalaatuisen, että se on aina sama makuinen plussa sen tilma. Sitten siihen sitruunaverbena, tässä on hyvä esimerkki, mä voin näyttää tää sitruunaverbena, kun on yrtti, niin kannattaa käyttää silloin, kun se on tuore. Ei ikinä kannata käyttää tällaista nahjentunut, vähän tummaa, että tää on niinku ihan, tää antaa ihan väärän maun. Niin tällaista me ei laiteta. Sitten kun se on tuore, me laitetaan kattilaan. Tänään me laitetaan, että tää meni roskassa. Me ei tehdä sitä, mut leikitään, että tänne meni tuore sitruunaverbena. Ymmärrätte, koska mä välitän teistä, mä haluan teille vaan parhaat raaka-aineet. Sitten sinne, kilo sokeria, 10 grammaa suolaa, boostaamaan niitä makuja, sitrusappo, tasoittaa 20 grammaa sitä tonne miksiin, vesi, sitä annetaan vaan muhiin. Näin. Sokeri, kaikki on sinne sulanut, sen jälkeen annetaan vaan makustua. Ja mitä enemmän joku makustuu, sama kun mietitään ruokaa, mitä enemmän joku on vaikka laatikko tai pataruuat, mitä enemmän ne muhii, sen enemmän siellä on makuja. Sama meillä on noissa sirpeissä. Annetaan niitä makuja, kun ne on viilentynyt, siellä on se kaikki maku irronnut varmasti. Ja sitten me päästään tähän lopputuotteeseen, täältä se pitäisi näyttää. Eli sieltä tulee se sitruunaverbena, tulee se sitruuna. Sitten miettii vaan, että millä me halutaan lähteä tähän, että halutaanko holittomana vai sitten holillisena. Ja näin. Simple as it is. Kiitos seurasta ja tarkka resepti tulee tämän jälkeen. Bang bang!